Sitten on vuorossa miesten sarjan kuopus, Sauli Lehtonen. Hienostihan se Sauli meni eilen, vaikka sinua pikkusen jännitti. Joo, niin kai. Mutta ei tässä ole mitään jännittämistä, tässä vaan ollaan. Meillä on mahdottoman hyvä yleisö, täällä on kivaa lämpöstä ja kameran takana ei tänne pääse. Kuule häirihtemään, niin tässä on ihan hyvä olla, eikö? Joo. Minulla ainakin. Kyllä on moni kateellinen kyllä nyt. Kuule, sinä opiskelet tuolla Jyväskylässä kauppaoppilaitoksessa niin julkishallintoa, eikö niin? Joo, mä oon parin vuotta ollut, että vielä olisi vuosi jäljellä, mutta en yhtään pistäisi pahakseni, vaikka ei tarvitse sitä käydä. No niin, minä luulenkin kuinka... Minä luulenkin kuule Sauli, että tämän viikonlopun jälkeen täällä Seinäjoella niin tämä julkishallinto on ihan pakko muuttaa julkishallinnoksi. Mutta kuulepas, sinulla on kappaleena, kun yö on valoton, se ei ole sitä tällä seinä, jolloin täällä on koko ajan tämmöiset mahdottomat lamput. Yölläkin täällä on valosaa. Mutta Sauli, ole hyvä. Sinun tangosi. Ja varjo tiellemme hiipi, ja lintu vaiellut on. Hetki anonin on armaa, aika hämyinen tää on. Niin himmeinä tähdet palaa, kalvon virran kuvastuu. Kuin hopeaista sieltä valain, kirkkaana kalvas kuu. Käsin hellin väkevin, aina sinut armahin, sun rinnalleni suunnelmin. Kun yö on valoton ja varjot vaeltaa, tämä maailma on meille kuin ollen satumaa. Sua lemmin vannon sen nyt alla tähtien, se mulle toista armas, kun yö on valoton. Nyt alla tähtien, se mulle toista armas, kun yö on valoton.